annan tässä taas pienenä saunajuomavinkkinä. Että onko tosiaan miten moni maistanut Kurko Long Drink Turbo Karpaloa, ja tässä myös lukee, että on viritetty maku. Tää on ihan hyvää saunajuomaa tämä, että tääkin on 4,7%, niin voisiko tosiaan varmaan antaa, onko tää nyt saunoima vinkki, onko se osa kakkonen vai kolmonen, kun vissi tää ois, niin tota, että tästä tulee tää saunoima vinkki. Perkalle, täällä on vähän vilpasta täällä ulkona. Ja kuten näkyy, että tummia pilviä näkyy siellä ja tuollakin myös, niin voi olla muuten, että tulee hetken päästä vettä, luultavasti tulee. Mutta onneksi tosiaan tässä terassissa on tämmönen hyvä katos, ja niin kuin esittelin siinä yhdessä videossa, niin on myös hyttysverkot näkyy siinä. Näin. Ajoinpa tosiaan myös ruohon tänään. Oli sen verran ruoho kasvanutta ja muutenkin oli noita voikukkia niin vierekkäin monta tossa, että niitä oikein kukoisti voikukkia, niin leikkasinpa tänään ruohon tosiaan. Niin kuten näkyy, nyt on ruoho siistin näköinen ja tälleen näin. Niin pitää vissiin huomenna ehkä siimaleikkurilla trimmata noita joitakin kohtia voikukkia pois, mihin ei tulla ruohonleikkuriin sit pääse, niin täytyy sitten se homma tehdä myös. Että tässä näin. Tässä tosiaan myös terveisiä sinne. Hetkinen. Niin terveisiä Hämeenlinnan suuntaan Varpalle ja Riihimäelle Kriketsille ja sitten myös Patusfarmille Lieksaan ja muillekin käyttäjille, ketkä tietää minut, niin terveisiä vaan myös samalla YouTuben katsojille, että minä tain lähteä kyllä sisälle, kun täällä on vähän nyt kylmä tuli jo. Siinkin myös näkyy leikattua ruohoa tästä näin. Niin. Tain tosiaan lähteä sisälle, kun on vähän kylmä tosiaan alkaa tässä olla, että ei muuta kuin jatketaanpa tässä harjoituksia.